huomentaa. Nyt on tiistai. Tiistai oli taas ensimmäinen työpäivä. Pääsiäisen jälkeen. Ja. No, mullahan meni yöunat ihan pipariksi viime yönä. Tai aamuyöstä. Koska se nyt pahasti vaikuttaa siltä, että se on Mirkku ollut, joka siellä on lirinyt sinne matolle. Arvasin kuulla sellaista kaaputtua ääntä siinä. Ei tajunnut viittä aamulla. Menin katsoa, että mitä siellä touhutaan. No, Mirkkuhan siellä rapsutteli mattoa. Ja sitten se lopetti sen kumminkin sitten heti. Heti kun mä sitä menin katsomaan ja... Niin. No sit mä menin takas sänkyyn. Ajattelin, että mä saan nukuttua. Se aloitti se uudestaan. No mä menin taas katsomaan ja... No, sit se lopetti se. Sit se visko häntään siinä jonkun aikaa. Puski vähän laatikkoa. Sitten se meni hiekka-astialle ja kauhean lorotus rupesi kuulumaan. Ja nyt on kumminkin sitä mieltä, että se on ollut Mirkku, joka sen mato on käynyt lirauttamaan. En nyt sitten herääkin kysymys, että mikähän sillä mahtaa olla ongelma, kun se ei ole aikaisemmin tuommoista tehnyt. Ja mä sitten murehin koko aamuyön sitten sitä. Niin. Se voi olla, että mun täytyy soittaa sille eläinlääkärille. Mä soitan semmoselle, joka tekee kotikeikkoja. Vois katsoa Hessulle semmosen senioritarkastuksen ja kuunnella otson sydämen ja putsata häneltä ja Mirkulta hammaskivät. Sitten vähän kurkata sitä Mirkkua, että onko sillä joku virtsatieto. Sitä mä vaan veikkaan, tai sitten niin sillä oikeasti meinaa ne munuaiset poksattaa. Että verikokeet sieltä täytyy ottaa molemmilta Hessulta ja Mirkulta joka tapauksessa. Et semmonen aamu. Kello on nyt 9 aamulla kohta. Mä en saanut itteeni ylös. Tosin se ei haittaa mitään, koska multa eilen peruuntui asiakas. Ja mä ruuvasin töihin meno aikaa 11. Niin Niin. Ei tarvitsi ihan niin aikaisin olla mennyt. Kai tässä pitäisi mennä kahvia keittelemään. Katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessa. Ei muuta. Tervetuloa koko matkaan mukaan. Jos et halua katsoa, mitä mun päivässä tapahtuu, niin sä voit mennä seuraavaan videoon. Näin. Työn muut saatte. Kas seuraa. Onks mulla mikki päällä? Hienoa. Joo, nyt on päästy töihin. Eka asiakas tehty, kello on nyt 12. Ja nyt mulla on tunnin verran tässä aikaa. Niin, mä laittelen varmaan nyt sitten tämän mun peukunkynnen kontoon, koska tää on taas korkannut. Niin, pärjää nyt sitten sen kanssa tämän päivän, että mulle tulee tuoteedustaja kello 13. Käydään varmaan syömässä toivon mukaan. Ihana nähdä Annukkaa. Ja Niin, sitten sen jälkeen yksi hiustenleikkaus ja värihommia. Moniväri olisi tiedossa nyt sitten iltapäivällä. Et siinä on mun päivä, että sieltä nyt tosiaan peruuntui se yksi kynsi asiakas, niin ei voi min. Täytyy nyt vaan sitten kehittää tekemistä ja huoltaa itseä tässä, kun ei muutakaan nyt oo. Ja sit mun tekis mieli hirveästi leikata tää mun tukka. Tai ihan reussu. Mutta katsotaan siitä sitten jossain vaiheessa.
ruvetaan spiilaamaan. Joo, mä tosiaan tilasin sille Mirkulle nyt sitten eläinlääkärin, tai siis laitoin tälle eläinlääkärille viestiä. Hän on siis tämmönen, joka käy kulkea ympäri niin kuin Keski-Suomea, että jos hän tulisi nyt sitten katsoa näitä kisuja. Että Hessulle ja Mirkulle hampihuolto, ja siis hammaskivien rapsuttelu, ja seniori tarkistus, että katsotaan, että missä kondiksessa ne oikeasti on. Ja sitten pöröllä, kun sillä on niin hirveän kuiva nenä, niin hän katsoisi vähän sitä nenää ja sitten kuuntelisi vähän sitä sydäntä, että jos siellä on jotain outoja sydänääniä, niin semmonen homma tiedossa nyt sitten. Tuollahan siis ulkona aivan ihana keli. Et siellä on tulossa tänään 14 astetta lämmintä. Et on oikeasti tosi kesäiset kelit tulossa. Siksikin mun tekisi ehkä meidän leikata tää reussu. Mä en nyt vielä tiedä sit ihan varmasti, että mitä mä tälle karvakasalleni rupean tekemään, mutta... Katotaan, mikä nyt sitten on meininki. Aika nyt täytyy kuivattaa tätä sormea. Et tommonen palasin nyt lähti irti. Sessa laitoi uuden videonkin renderöityä, että sieltä nyt sitten on matskua tulossa. Tuli muuten pitkä video, tuli 20 minuuttia, että se on toiselta pääsiäispäivältä. Vähän semmonen niinku pitempi homma. Siellä syödään muun muassa mämmiä. Mut se live nyt valitettavasti jäi tekemättä. Et mä nyt koitan ensi viikonloppuna viimeistään sen saada sitten lätkästyä kasaan. Niin on sitten tehtynä. Kun mä kerran olen luvannut. Et jotenkin mulla oli viikonloppuna semmoinen olo, että mä en halua tehdä mitään niinku ylimääräistä enkä muutakaan tämmöstä. Niin, silleen. Kynnet hoidettu. Ja sieltä varmaan vartin päästä nyt sitten tulee tämä lounastreffi, niin päästään syömään. Onkin jo vähän mukaas nälkä. Päivä meni äkkiä, ihan siis älyttömän äkkiä. Käytiin tosiaan Annukan kanssa syömässä. Ja sitten mulla on ollut koko päivän aivan hirvittävä hinku leikata tää tukkani lyhyeksi. En oo kuitenkaan sitä vielä tehnyt, mutta mieli tekis. Niin, että äkkiä nyt se 1000 tilaajaa, niin mä vien kaikki pois. Mutta joo, ulkona on 15 astetta lämmintä, että siellä on tosi kiva keli. Ja musta tuntuu, että mulla on kyllä semmonen overkill päällä, että mä varmaan tukehun tonne, mutta... No, pesullehan tässä nyt ollaan sitten kumminkin menossa, niin ihan sama. Mut on ihanaa, kun on lämmintä. Ai että. Mutta nyt mä otan fillarin tuosta ja lähden peihaamaan kotiin.